Retkiryhmä mietti kuun pinnalla, mitä tehdä nyt kun Tiamat on kuollut. Minä vastaan siihen, että tekemistähän kyllä riittää, ei sinne mitään. Tässä täällä tapahtuu. Life has meaning in the things that mean something to us. Kids, matka kuun pinnalla siitä hyvästä, ole hyvä vain. Mikäs tää antaa kakuputki? Voiko teillä tyhjyyttä ja ehkä jos katsoo tarpeeksi kauan, niin tyhjyys katsoo takaisin. Naiset ja herrat. Ja kaikki avaruuden olennot. Minun nimeni on Ave ja pelinimi on Spelunki 2. Vaikka me mentiin sen läpi, niin jatketaan silti sen pelaamista, koska Danny Wiesnerin eri omasta kappaletta. Mitä? Hamsteri kuun pinnalla. Riemasta kappaleet World is Saved lainatakseni, niin Games play what we play. Seeded runs unlocked. Okei, okay, wow. Games play what we play. Not for game over, but rather for what we take away. Oo, täällä on hieno oma pieni yksiö täällä. Mukava. Tässäkin Rimworldia tässä vaan pitkästään. Pääsikö tästä ajamaan jo? Bipu babu. Siisti. En mä nyt tiennyt aikaisemmin, että tää on tämmönen paikka. Ehkä me ei ollut aikaisemmin muutenkaan unlockattu. I can't help but worry about Anna being here. Hei. Kelle sä annat vanhemmuusneuvoja? Täytyy ottaa huomioon tätä mun unlockkaama setähahmoni. Tämähän on sen Anacondan isä. Huoleton, hyvin huoleton isä, joten sanon se silleen lainausmerkissä. Sen lisäksi me unlockattiin kitana. Mutta eiköhän lähdetä tästä yskyttelemään uutta kierrosta. Täällä ei tainnut muuta ihmeellistä uutta hienoa olla. Ja jos olikin, niin säästetään nyt jotain toisenkin kertaa. Toinenkin ressaan. No, ei jää kahteleen sitä ressaan näitä liikaa. Hyvät muso. Hyvä meininki. Hyvä meininki. Kuussa on jotenkin aina hyvä meininki peleissä. Oikeasti ei ehkä niinkään. Oikeasti siellä voi olla vähän nihki. Näyttikö uutisen siitä, kun se kiinalainen luotain, kun se rysähti sinne kuun pinnalle, niin sinne oli mennyt joku ihan laskentu, että poskaton määrä niin kuin noita karhukaisia sen mukaan. Ja siellä ne, kun me tietää, että karhukaisethan selviää tyhjössä ja tälleen hyvin, hyvin helposti ne menee vaan semmoisen horrostillaan. Siellä niitä nyt on sitten kuun pinnalla. Että jos joskus aikoja saa tuossa sieltä jonkun kivemurikan matkaa tarttuvat ja voivat levitä siitä sitten ties mihin käykkävä kolokka. Mielenkiintoista ja hauskaa. Ei muuta, tuntuu hauskalta olla takaisin, vaikka niinkö jotenkin eilen vasta oli se koko systeemi, kun tiettikö mitattiin Tiamatin kallon paksuus nyt ihan oikeasti. Kallon paksuaksihan tuli muuten videotarkistuksella niin 5 pommia, eli 40-50 pistettä. Toleranssi vahingolla. Eikö se hamrukku ollut tuolla vaan, kun mä sokin vai? Vai sekä että? No, mennäpä eteenpäin. Mutta mitä tehdään nyt, kun Tiamat on kuollut? Mä sanoisin, että sitten yritetään päästä sinne taivaaseen seuraavaksi sillä meidän ratsulla. Ja nyt meillä on niinku ihan niinku selvät sävelet päinvastoin. Tuo niinku perusloppu on nyt saavutettu, joten ollaan vähän niinku endgameissa. Tutoriali on nyt ohi. Mitähän mulla olisi ollut pelitunteja tässä kohti? Mulla on varmaan joku 60-70. Välillä tai luokassa. Miten sen haluaa ajatella? Oho, avaaja ovi on aika kivasti vierikki. Sanoo niinku Young, että oho. Tuolla näkyy nyt tuo haamupurnukka myös. Säikehin jo, että otin vähän shit. Ei pidä laukaista tuota ansaa tätä kaukaa. Vähän tasohyppely 101. Itse tää on tuo korvapehmusten huonosti näissä kuulokkeissa. Pitäis ostaa uudet näihin. Kallit ja hyvät luurit vaan. Itse tää pulahtaa noin korvapehmusten helposti. On ne kyllä pehmeätkin sen puolella. Sillä ne sitten kuulukin pirut. Tehän mä tuo ansatilanne. Onko tuo luuranko? Minkä sortin? Okei. Oho. Tuo ei ole hyvä. Parempi.
Myyrä nyt eläisääntö tähän vielä hämmentä. Muutenkin järjessään tämä olosuhteet. Tämä nyt tuo kevään tosta. Vielä noukkimassa, kun kerta noukkimishommi ruvettiin. Oh. Minä olisin vain halunnut sen nuoliansolla. Vii kakkeli palli. Haluanko minä hakea vielä tuon? En tiedä ennen. Mulla on niin paha mieli joo. En tiedä. On se 5 000 kuitenkin ja meillä on minuutin aikaa. Ei tässä nyt vielä mitään. Voin käyttää siihen köysi. Mitä se kaupassa oli? Onhan se. Onhan se tässä kohta. Kyllähän se olisi kyllä sen nuoliansa räjähtänyt joka tapauksessa, mutta aika sen jälkeen viisasta olla. Se ei maksa mitään. Se ei maksa mitään. Olkaa rauhassa. Mut tuota... En tiedä. Spelukin jatkuu niinku ennenkin. On vieläkin vähän semmoinen olo, että niinku... Vähän niinku pitäis nyt olla jotain erityistä, mutta... Aina erityinen loppujen lopuksi on vaan se minun tunne. Minulla on nyt erityinen tunne. Musta tuntuu, että me... Tiedättekö, kun yrittää jotakin juttua, tiedättekö tehdä... Tiedättekö? Tehdä, tiedättekö? Sanotaan nyt vaikka reilu 2 kuukautta ja sitten se lopulta onnistuu. Mä otin Instagramin kuvan tuosta minun player-profiilista tällä hetkellä, mikä sanoi, että mulla oli jotakin 300 kuolemaa ja montako sattaa. Yli 300 yritystä ja jotenkin kuolemia yhtä monta ja, tai melkein yhtä monta ja niin edelleen. Satoja yrityksiä yli 2 kuukautta aikaa ja nyt se lopulta on vähän niin kuin tämä peli niin kuin läpi sillä, että lopputekstit on nähty. Se on se minulle se perustaso. Ja nyt sitten vaan jahataan sitä, niin sitä eliitä loppua, että voi sanoa olevassa gameri sitten luokkakokouksessa aikuisen. Ei osteta kaikkea. Olisi edullisia asioita, mutta ei niin edullisia, että meillä olisi niihin rahaa ja emme myös tarvita tuosta kompassia. Sehän nyt olisi ihan hullu. Mutta meillä on tuommoisia... Hauskoja pikku perushommia, niinku skelatuki ja kompassi. Molemmat on hyviä. Kompassi on parempi viidakossa. Skelatuki hyödyllisempi ehkä tulivuorossa. Katsotaan mihin mennään. Nyt meillä on ainakin meidän voittoroniin niinku reitti, miksi sitä nyt sanoskaan, niin poloku. Se on nyt niinku selvillä. Me tiedetään, että mitä me pystytään tekemään. Se temppeliin meneminen on kyllä vähän semmonen, se tuntuu huonolta idealta sen takia. Koska tuolla altaassa tai siellä merimaailmassa, niin kylpylässä mikä onkaan, niin tuntuisi, että siellä olisi se mahdollisuus siihen ankh-temppuun, mitä me ei ole vielä päästy oikein tekemään ja ainakaan onnistumaan siinä. Ja mä oon ihan varma, että se tulee vielä onnistua. Se, niin kuin, se on vähän niin kuin semmoinen, mikä kiinnostaa jutuista. Lähitulevaisuudessa. Sitten meillä on toki vielä kaikki munakoisohommat, jotka saattaa tietääkin tekemättä ja... Hemmetti. Kaikenlaisia hita. Noniin. Vähän tarkkana, kun tajusin, että on 2 HP:tä ja nyt sekin puolittunut. Ja tässä tota ihan ilakoja marrata. Ja. Niin, muuten sama meininki kuin ennenkin, en tiedä, se jousiasia on tietenkin yksi semmonen, halutaanko ruveta kerran käyttää sitä jousta. Se on kyllä hauska, miten niin kuin eilen, kun oltiin siellä lopussa, niin oltiin samaan aikaan vähän niin kuin ensimmäistä kertaa myös vähällä päästä sinne vintille, vaan toisaalta mitenpä siihen lähelle muuten pääsis kuin olemalla siinä tihamatta matsissa. Mutta. Tulevaisuudessa niin meillä ei myöskään tarvitse välttää tiamatista mitään. Me on nyt tapettu se, joten me voidaan jatkaa sitä vaan sitten sen ylös, kun haluaa. Näin niin kuin minun fansisäisen narratiivin mukaisesti. Sanako, että peli mitä tahansa. Tokihan se ei kuollut, mutta vain kiveeksi, niin kuin nähtiin. Ja sanoa, että nähdäänpä ensi kerralla. Varmasti nähdään. Paitsi ei, jos minä näen sieltä ensin. Siitä sait tiemat 50 pisteen päinesi. Danny Wiesner. Mitäs se muuta laulaa tässä siinä biisissä? Siinä on viisauksia.
The world is saved. But who cares? We both know that's not what you came for. Eikö niin? Musta se on aika hyvin sanottu. The world is saved. But who cares? We both know that's not what you came for. Your next adventure already inside. You're set to go. Jotakin. Olikohan tuolla on yksi haurikon laukaus minun mielestä tappaa Quillbackin. Vai tappaa? Kaksi ehkä tappaa, mutta yksi pommi tappaa, joten se on alle 10 HP. Ennen kuin just rupii nyt miettimään. Koska Tiamatin kohdalla tuli tosiaankin aiheelliseksi miettiä vähän näitä kestopisteitä. Ja just se kalaa, joka kesti sen 4 pommia. Tuo olisi ollut kiva saada tuohon. Just vältty. Pirulainen tuolta. Hämähäkki. Läkeä osui siihen. Tai osui hämähän päälläni, mutta se ei ole se mitä mä... Se on se mitä mä hajin. Hei! Tyyppi, tähän menee aika. Täysin tarpeettomasti. Tyyppi. Tavattisin minun pitäisi olla tyyppi. Hemmo. Ei se dude, mutta se on guy, joka on melkein samansi. Äänestän kyllä tulivuoren puolesta, koska... Kyllä te tiedätte, lepakon siivet. Lepakon siivet. Kultaiset hiukset yössä soi. Hampaasi keltaiset pöydälleni jää. Lepakon isku. Nipari paasi pupareha. Onkohan joku biisi, jossa on tommonen nuotti? Jotenkin se tuntuu, että se kuulostaa tässä suomi kesäpallaa. Paridadada. Lepakon kulli. Hampaasi jäljet siihen jää. En nyt unoha Osborne. Jotenkin nyt mukava palata tämmösen niinku... Tää on niinku ihan selvästi näistä se, kun... Tykätään uuden sukupolves pelunkin pääosassa 15-vuotias tyttö. Seuraava sukupolvi, nuorisuus isä ja näin. Mut tää on nyt se isähaamu, tää on tää, tää on jolla kasvaa parrata, tää on se milleniaali. Joka on... Raskaan työn jättänyt tekemättä ja kasvattamatta jättänyt... Zoomerin muksunsa, joka nyt on... Isänsä... Oli sen jalanjäljissä lähtenyt tänne. Ja äitinsä myös molemmat yhtä hiton kahdelleita. Niin. Internetin uhreja, kasvatuksen uhreja. Ja Simpsonetten tietysti. Ja videopelit, se kaikista pahin. Tämäkin äijä olisi vaan jäänyt videopelejä pelaamaan, eikä tänne tullut kuuhun arteita. Mitä sitä vanha ukko? Tämäkin on varmaan jo yli 40. Eikä tuo ikäinen pitäisi tajuteen ruveta arkkua veistä. Välillä ei välttämättä tuo laava arvona, mutta tuo, no piikkikin kyllä kiinnostaa. Kiinnostaa tuo rockdogki, ei sen puolella. Ainakin se on kesy, kun se oli tuolla... Joo. Ymmärrän. Frank's Weapon Shop. Eikä sulla ole vaan laittomia orjia siellä, Frank. En tiedä, onko laillisia orjia. Tuskin kuussakaan orjuus on laillista. Miksi on tää koira? Miksi on koira? Se lohuttaa ja lahuttaa. Paitsi sitten, kun se on räjähtänyt, niin sitähän tulee vaan paha mieli. No, me vapautettiin Horsing ja mä sanoisin, että se riittää tälle 1-2-1. 2-1, mikä lepakko heitto. Muistattakoon nyt te annaaleissa ja muissa ruumiin aakoissa, että tuo heitto tunnettiin jatkossa lepakkoheitto. Myös katon kautta toteutettuna sillä on sama nimi. Tuijottaa tänne laavaan. Fuck, eihän se mene siihen laavaan, kun se menee tuohon ja sit sitä laavaa joka paikassa. No ei oikeastaan vaan. Moro, käy vähän hakkeen apille ja toivotaan runsaita laatikoita ennen kaikkea. Mä en varusti puoli jälleen kerran on tämmönen vähän ohkainen sanoisinko. Oon miettinyt, uskokaa pois, mutta minä oon miettinyt ja oon miettinyt semmoista asiaa, että pitäisi ottaa tavaksi siellä luolakentässä tyyliin niin kuin 1-2 tai tälleen. Jos tulee kauppa, missä on jonkun verran mielenkiintoista tavaraa, niin tässä vaan parastaisi.
Koska niin varastamisessa on kahdessa levelissä, anteeksi, ja tietenkin ihan pelialussa, niin runin alussa, niin se on vielä pieni riski sikäli, että ei ole vielä investoinut niin paljon, niin on helppo aloittaa alusta, jos kaikki menee kamalalla tavalla pieleen, mutta eihän spelunkissa ikinä niin kävisi. Vai mitä sanoo se, että... Oho, ei sinne. Siellä ei ole mitään muu kuin tylsys ja kuolema. Ja tylsyssähän voi olla yhtä kuin kuolema. Luotanko me tuo jousipyssy? No ei oikeastaan. Mä en usko, että sitä välttämättä tarvitaan sinne avaruuteen pääsemiselle. Se on meidän seuraava juttu. Mutta jos se olisi osunut meidän kätteen, niin olisin ottanut sen. Mutta vetää yksi asia kerrallaan. Seuraava pari kuukauden ohjelma lienee nyt selvä kuitenkin tässä. Eikä näitä ehkä odottaa, että mä joka jaksossa teen ihan yhtä suurta edistymistä, kun nyt on tapahtunut, mutta mistä sen tietää? En mä myöskään voi luvata, että en tekisi. Enkä haluaisikaan. Sehän tässä onkin mielenkiintoista, että... No, jälleen kerran. The world is saved. But we both know that's not what you came for. Jääpyssyllä voisi olla käyttö, 15 tonnin jäätykki. Mutta missä sillä olisi niin paljon käyttöä? Siinä Sealbossissahan sillä olisi kyllä ollut. Quillbackin nimellä hänet tunnetaan. Mutta. Tuohon ei halua pakertua ihminen, eikä kukka. Ei kuulu edes sitä elämäänä mistä. Se olisi lähimannuilla. Mutta toisaalta jos porraa ei näy, niin meillä on aikaa kyllä etsiä se elukka ainakin hyvin. Ei perseen lepakko. Jollähän se dokki oli. Lepakko kuitenkin ohjasi meidän kohtalon omaisesti tuonne koiran äärelle, joten ei voi olla sille katkeria. Mutta yksi HP on vähän semmoinen kielikeskellä suuta tilanne nyt. Ja tämä otuksen alapuolelle ei halua yleisijoittaa tässä tilanteessa. No. Viitta ei ole huono. Mitä pommeja nyt on? Haluttaisiko me sen jääpyssy tai ei? En minä oikein usko, että se on niin tärkeä. Miten me täällä jääpytään? No tuli mörkyjä. Jos vaan niin jatketaan matka. Jos mä räjätän tuosta, niin se räjähtää tuon laava juttu mukaan. Pakko mennä täältä reittejä pitkin. Vaikka joutuukin vähän riskeeraa, että tippuu päähän jotain asioita. Mitä on täällä piilokaupunki? Sielläkin on jääpyssy. Mikä tämä homma nyt on? Noha kaikki ne aarteet ja muut. Minäpä ne toimitan ne aarteet ja muut. Jako avaimeksi muuttuupi tyttöjen suut. Mä tiedän, olis pitänyt käyttää sitä pommia vaan. Mut luulin. Se on minun ainut, mitä mä voin sanoa. A tonight we are the... Mikä se on? Tähän te voitte jättää, kun ette te tii. Mitä minä en tiedä itsekään. No? Joku se on kuitenkin. Tonight on kuitenkin se avainsana. Aloitetaan uudestaan. Mennään paremmin. Tehdään paremmin. Äsken Rani... Ei siinä mitään vikkaa ollut. Ei siinä mitään eriomastakaan ollut. Jaltin puolesta oli vähän köyhää, mutta mä en tiedä miten se... Toisinaan se... Lipsahtelee. Otettiin paljon semmoista pikku vähän damagea siellä täällä, mille ei siinä tilanteessa ollut ikinä mitään suurta merkitystä, mutta sitten kun ottaa sen viimeisen osuman, niin sillähän sitä sitten on. Mutta yhdellä HP:llä joillakin raneilla, niin kuin olette nähneetkin joskus, niin on päässyt vaikka kuinka pitkälle. Niin kun ei ottaa sitä yhtä osumaa, niin eihän sillä ole väliä. Sitten taas niin kuin eilen, niin oli... Sati kapala suht aikaisin, oli koko ajan ihan hyvin HP:tä. Senkin jälkeen, kun oltiin uhrattu ihtemme, niin aika nopeasti pääsi sinne
plus 10 ja silleen, mutta ei sekään sikäli ratkaissut sitä runia, koska mulla oli muistaakseni myös tiamattaistelun jälkeen yli 10 HP:tä edelleen. Eli jos mulla olisi ollut 10 HP:tä vähemmän missä tahansa vaiheessa, niin se ei olisi ratkaissut sitä runia, paitsi jos kokonaismäärä oli alle 10 tietenkin. Mutta yksi HP-aske lisää, niin ei olisi haitannut ollenkaan. Tämä on huvikseen skeletonkin, mutta otetaan tuossa hakku myös, koska me saadaan se uudiotti kohta. Ja kun puhun sitä varastelusta aikaisemmin, niin ei ole oikein semmoinen varastelu arvonnan kauppa ehkä kuitenkaan. Silleen olisi sitä voinut saada haulikon, jos olisi varastanut sen tuolta kauppialta, mutta mieluummin me tarkoitan semmoista, että siinä on jetpackia 3 pommilaatikkoa, niin ei tarvitse paljon miettiä, että ottaisiko vai ei. Pakko selvittää täältäkin, ettei se ole vaan se avain tai ovi missä. Se ei välttämättä ole tietenkään tällä tasolla, jos ei hänen tarvi on. Mutta jos se on, niin me ei myöskään haluta mennä ohi siitä. Onneksi se ruukku ei tyhjä. Vähän riskaabel move. Move riskaabel. Komp. Sinä saat ihan pelin tästä ruoskaa, niin kuin saa käärmäkin jos haluaa. Aatikko on toisen hakuarvonen, koska tahansa. No. Kuitenkään voi viedä kuin yksi ulos tästä kentästä. Jäävä kyllä. Teljetään se omalle saarelle. Tässä on muuten hauska tälle. Jaa, jengin kauppa tuskin kannattaa hakulla hajottaa. Kalakkunat me voidaan. Haluaisinko mä Jangille vien nämä vai haluaisinko mä syyvän? Jangin palakinnat tunnetusti on kyllä maailman huonoin. Siellä olisi varmaan, jos siellä sattuisikin niin hyvä tuuri, että siellä olisi laatikko, niin siellä olisi tyyliin kolmas hakku todennäköisesti. Jang on vähän semmonen jekkuilija luonne. Otetaan marsu pykälään. Linnut. Tajusin. Mitä tuli tehtyä? Klikastaa vielä tuonne, olisiko siellä joku irtoaar? Eipä varsinaisesti. Otetaan se käyttämätön hakku kuitenkin seuraavaan. Niin ylättää tuo edelleen. Toki muutaman kullan sillä vielä voisi tuosta louhia vaan. Ei se nyt muutaman kullan päälle ole. Ihmisellä on hakku. Tehdään omaa kultaa, jos tarvii. Omaa kultaa. Tuon takia sitä heattia, kun te pitää olla. Kipiti kapeti. Kipiti. En tiedä miksi mä luulen, että se nuoli saattaisi hypäätä, mutta ihmeellisempääkin on nähty ehkä. Ehkä. Mitäs tää on tapahtuu? Jatkakaa. Tämä näyttää ihan hyvältä. Tuolla näyttää hyvältä. Hakku saa levätä hetken sen raskaasta raatamisesta, mitä se joutuu näkemään. Nyt kunhan me saadaan nämä kakkulat täältä, eli nämä utjat, kolmas silmä ikään kuin pikkusen ravolleen retkottamaan, niin tehtyä rutkuttelemaan kolman silmä revallaan, niin tuota, ruvetaan näkemään nuo jalokivetkin tuolta maan sisältä ja muut asiat, niin kuin esimerkiksi tuommoiset hoverpackit. Niin voidaan sitten asianmukaisesti louhia niiden kohdalta, jos halutaan. Niin kuin hoverpackin kohdalta ehkä halutaan, vaikka se on kyllä kaupan katto. Mutta jos sulla on kaupan katon sisällä hoverpackin, niin kyllä se on vähän niin kuin hyväksynyt ajatuksen, että joku tulee ja louhii sen silloin sieltä ulos. Minun mielestä ainakin. En ole mikään hoverpack-fani, en ole vaan opetellut käyttää sitä, se on varmasti hyvä tarvike, mutta siinä on se, että se pitää osata tälleen kytkeä erikseen ja se hämmentää minua. Heti tuli hämähäkin ruokkaan melkein koko äijästä, kun rupeisin tästä. Mutta täytyy silti muistaa, että mä pystyn tämmöistä tavallisia hyppyjä.
Ei pidä antaa tämän pilata koko peliä. Eikä mä usko, että se pillaa sitä päivästä. Se on vaan monimutkaista. Monimutka. Hämishe shaiti pois. Ruke pois. Se pois. Ja ollaan ove. Kauppias ei ole suuttunut meille, mikä on hyviä uutisia. Osta ainakin köysiä, ainakin tämmösen koiran. Haluanko ostaa toisenlaisen koiran, haluanko ostaa enemmänkin köysiä? Jomman kumma. En minä tiedä. Otetaan köysiä, olisi tosi tyhmä tänään niinku peilata tämän ranin sen takia, että köysiä, jos ei olisi ostanut köysiä. Ne ei ole niin kalliita nyt. Sitten hitto. 1-3, 1-4. Me ollaan nyt jo quillbagissa. Eihän sinne sitten mitään. Hakula, matata. Filosofia, niin on se vaan. Hakula, matata. Ja päivä on huoleton. Enkin oikein muista niitä suomenkielisiä sanoja. It's a problem free. Philosophy. Hakuna Matata. Yeah, sing it, kid. When I was a young warthog. When he was a young warthog. Hetkä. Kun olin aivan pien. Kun hän oli aivan pien. Osaahan mä suomeksikin se. Yritän miettiä, miten se jatkuu sitten se puheossa. Toisaalta nyt kun mietin sitä, niin en ole varma, että haluanko muistaa. Oh, how it hurt that my friends never stood downwind. Oh, the pain. I was ashamed. Thought of changing my name. Jaha. Onko meillä mitään muuta kuin pääkalloja täällä okay, heitettävän? On meillä tuo arkupalan. Esimerkiksi. Ei vaan lennä niin hyvin. Lentää se riittävän hyvin. Oikeassa käsissä siitä tulee tappava ase. Tappava. En tiedä kuin hiton monella iskulla tappava, mutta minulle luvattiin, että se tappaa. Hyvä. Vulkaana vai viidakko? Vulkaana vai viidakko? Mä sanoisin, että siivet houkuttelee edelleen enemmän kuin hoverback. Vaikka... Ja se, että meillä ei ole hirveänä rahaa ja meillä on skeleton kiinni jälleen kerran. Puoltaa tätä puolta. Aika huomenna sitten viidakko. Tänään mä luulen, että mennään kumminkin tälle suuntaan. Hakuna, Matara, Hakuna, Matara. Nyt muistinkin, että se hakkuhan jäi sinne ylös. Hakuna Matata. Olisi pitänyt muistaa ottaa se. No. Hakuna Matata. It's a troubled philosophy. Pitäisiköhän ottaa tuo pois sellaista tuo powerbackia ja antaa sille apurille kannettavaksi se täällä. Aina kun on tulta vähänkään lähempänä. Tuosta se apuri tuntuu tunkevaan. Ehkä iholle sitten vähän liian herkästi. Ei mitään räjähtävää asiaa kantaessa tarvitsi senkään tietenkään siihen tulla. Tuo räjähtää tuo haamuruukun täysin varmasti, jos mä päästän sen tänne alas, joten jätän se tää ylhään. Sen takia meillä on hoverback. Okei, oikealle alas suoraan. Tää kautta on vain kysymys. Tätä kautta on vastaus. Joo, Alin kalttari. Jaha, uhrit on siellä jo valmiina. Paljonkohan... Mielenkiintoista. Juoni tiivistyy. Kätketty kauppa. Minne se kaupan ovi on kätketty? Kunnes sen siemen on haudattu.
Nyt kun olisi hakku, niin tästä vaan pasattaisi läpi. Mä pelkään, että tuo Van Horsing flippa, jos mä laitan tähän sen pommin. Ei tuo ötökkä näyttämällä se ole. Ei aivan. Joten se on oltava, jos ei se ole tuossa, niin se on oltava niin tässä alhaalla keskellä. Oho. Jätin sen flippa. Se on aikaa tämmöselle. Voitko poimia se, please? Voi hitto, se on just tuossa alttarin kohdalla se. Pakko kokkeilla, toivottavasti Horsing ei flippa. Koska tuo kissa on vaan liian arvokas. Ostan tuonkin. Kiitos. Mukava. Kannatuksen vuoksi myös kallo. Mukava oli asioja. Nyt äkkiä alttarille ja ulos. Se on niinku äärimmäisen tärkeä, ettei tämän kaiken jälkeen vielä kohtaloksemme koida kuolema. Se olisi varsin surkia elämä se. Oh. Pakko tykät. Ei voi olla kaukana enää tuosta kapalasta kyllä tässä kohti. Mä luulen, että kaikki lihaiset asiat on nyt kyllä tästä lähisivulta ruiskittu tänne sisälle, joten ei se auta kuin hylätä ja jatkaa matkaa. Hylätä alttari ja jatkaa matkaa. Puuhasta mikä etsi. Rutiinihommi. Tattis. Lätkis. Sitten vaan. Toivotan taas niitä laatikoita. Se on se niinku... Joulu on ohi, mutta laatikot vielä maistuu. Jousi. Hyvä on. Antaa olla vaan. Antaa olla tasan. Ja tuhanteen. Ei sitten mitään. Saakuissa on varmaan niinku 3 000 000 jäljellä enää, mutta mä haluan silti vähän kurkistaa, että joku pommi lootahan se olisi mahtavaa. Ei. Mitä 4 000 000? Sanoinko mä, että 3? Ei huono arvaus sikään. Otetaan kättä pitempää. Mutta ei silti yhtä pitkää kuin jalka. Kidimpidumpum. Jos tarvittaisi rahaa, niin tuossahan sitä olisi. Mutta kun ei tarvita, niin antaapa jäädä siihen seuraavalle. Seuraavalle meidän hahmolle, jolla tullaan sama siidi, niin se on iloista, että ei ryöstä viljelystä nyt. Eikö ole hauskaa videopelilogiikkaa? Olisinko ammentua elämä vai? Pelkään yhden hopen takia en välttämättä. Kapalan takia ihan varmasti. Tuo vaikuttaa, että ei ole kapalakaupunki nyt lähellä. No. Oho, hello. Saisinko puhua teille hetken jousiammunnasta? Kestävä ei. Niin kuin kyllä ennenkin tullut todettua, mutta aina se silti yllättää. Noin, 1.5 minuuttia oli aikaa, joten täydellinen hetki saa apila. En usko, että täällä on kyllä mitään silti sen ajan arvosta. Eipä kyllä. Joten painutaanhan hiit. Seuraava voi olla pora. Puuhastet ja muut on takana. Ei näy poraa vielä. Mutta nyt näkyy. Ehkä se on. Parankin kan kong kong. Pommipussi. Mutsiasi suuhun. Di-di-di-di-dum. Paparin kan pang. Se on alttari. Miten jotenkin haistoi, että alttarille haisee tuolla suunnassa?
vereen ja käristyneen koiran tuoksu. Oh. Tarpeettoman julumaa. Sitten tähän tuo hyrsky. Ui, saatana, mä unohdin, että se tekee tuota. Oispa syttynyt tuo meidän hoverpäkki palaamaan, niin sitähän olisi saatu oikein niinku huumoria ja tämmöstä kaikkea. Jäiks. En halua tätä kuulla. Oh. Miten se ei mukaan posaa? Kaipa se ei posaa, se vaan niinku tippuu tuosta, jos se tukirakenteet hajottaa. Uppaa! Ei se onneksi jotain noin korkealle. Hei, nyt me saatiin kapalla. Se on hyviä uutisia. Tsekataanpas laavatilanne. Tämmöis kaikkia verisiä olentoja. Eikö ole laavaa? Nyt sieltä ainakin tulee vähän tuulta, jos ei laavaa. Mieluummin kyllä ottaisin ne siivet, kun tämän palavan asian mun selässä. Pikkuhiljaa. Ei ole hirveän välttämättä aikaa jaha varmaan mitään verta tai muuta tänne, mutta kyllähän se ajatus houkuttaa. Unohan se ajatus, sulla on 10 HP:tä ja jousi pyssy ja vampyyri kastreffit. Kuuman vampyyrin kanssa. Väärätään sukupuolta, mutta voisi silti olla kuuma. En minä tiedä. En minä tiedä, ei se minun kanssa ole yhteensopiva, mutta voin minä silti sitä jousipyssyllä ampuen feissi, jos vaan horsing ei ehdi ensin. Katsotaan, kun ehti. Lännen nopean jousipyssyn vetäjä. Sittenkin mä oikeastaan niin otan nyt jo tuon viita, että tämä on mitään katastrofi. Olisi ironista, jos se tapahtuisi nyt tuon takia, että mä otin sen, mutta katastrofi meinaa. Mutta ironiahan kuuluu elämään, se on lämmittää. Ei ehkä aina, mutta aina kuuluu, mutta ei aina lämmittää. Vanha kunnon tempo. Kerrankin laatikko. Armollisesti ja armeliasti, jopa sanoisin, että anteliasti, niin okei, yksi laatikko. Yks se riittää, jos se on hyvä. Mikä mä tippu päähän? Sieltä on viittako. Eikä se voi tehdä tuommoista hetan vahinkoa. Uskomatonta. Noniin. Ehkä se oli tuo crew. Se voi olla tuo verran kova. Mä hyväksyn sen. Viittaa minä hyväksyn. Miten minä olen yhtäkkiä 7. Healthia, vaikka äskeistä vielä oli 10. Mikä meidän kapalla toimi? Mitä tämä peli on? Olisi pitänyt niitä vampyyriä lypsää enemmän. Jospa me ensi tasolla heittäisi lypsää jotakin. Ei tässä tarvi. Mikä farming simulaattori 2020 on? Ai niin, se on mutta vuoden viimeinen jakso tänne. 2020, kyberpunkin vuosi. En olisi lapsena osannut kyllä kuvitella sitä tämmöiseksi. Mutta ei kyllä varmaan kokkaan puu. Vain tuota, ei siinä mitään. On ollut aika mielenkiintoinen vuosi, vaan kai te ystävät tiedätte, että ei se niinku numeroa vaihtamalla muutu miksikään. Niin kuin nyt sillä, että onneksi 2020 on ohi. Ja sitten niinku huomenna, kun ei ole enää 2020, niin se on niinku mitä? Ei mitään, se on sama asia edelleen, mutta se vaan niinku mutta tuota, onhan sillä jonkinnäköinen psykologinen merkitys aina semmoinen tavallaan niinku uuden ala, kun vaikka oikeasti olisikaan. Kerätään vähän tuota ihannaa verta. Olisi kiva silleen saa paahetta. Se voisi pahtua tuohon oikein. Noin. Hyvä. Sitäkin olisi voinut lypsää vai? Ei nyt tarvitse lypsää. 9 HP, joo. Mieluummin menisin tuota jostain oikealta tuonne alas kuin tuosta kautta, jos vaan mahdollista. Täytyy varmaan mahdollistaa se. Muuten pitää lähteä tuonne ylös takaisin kekkuloimaan ja kikkaloimaan. Mutta mihin kaikki jalokivet on kadonnut? Se on tosiaan se udjetti aina lähtee puhun. Me tarvittais silmäkakkulat. Että nähtäis kaikki artehet. Nyt tuo robotti niin kuin on oikeassa paikassa, ainakin suunnilleen. No, aika hyvin. Aika hyvin sanoisin, että oikeastaan. Jees.
Ai niin, näille ei voi työntää. Ollaan työntämättä. Vähän verta siitäkin. Kalhin alttari taas. Tähän nyt riittää. Sitten kun sattaa, niin sattaa kaatamalla, sanotte. Mitäkö se tarkoittaa? Niin kun sattaa kaatamalla verta, se varmaan tarkoittaa. Uskat sinne jotain varmaan viiekin vielä vaan hyöväkö. Vain hyöväkö on eri asia. Mut se kyllä on se nuoli tuolla pallaro alla ja se litistyy. En minä kyllä lähde sinne altarille. Pitäis joko räjättää minun vähistä pommeista tuohon. Tuosta se tie. Voidaan vielä olmakit ja kaikki. Ja sitten tuota... En. Olmakissa mieluummin haluan pommeja kuin healttia. Pitäisi olla ihan selvä homma. Nähtävästi se ei vielä kaikille ole, niin... Tupla hyppy. Tupla hyppy. Täällä ei kyllä kans oo, okei. Okay. Ei tänne olla laatikoita eikä mitään. Tuo jousen tallettamisen voitte kans unohtaa, me on vielä pommilla tässä tilanteessa. Onkohan ikinä ollut mountilla tuossa olmekin seuraavassa vaiheessa? Vähän näin kaikkina varusteineen tuntuu, että tämä on jotenkin tiukka tämä tila. Tuntuu tarpeettoman tiukalta. Mut sehän on niinku... Aina on tilaa yhdellä, joka käyttää. Mitä se nyt oli? Tahnapiri. No, räjättäköhän tuo suoraan tuo liekkinon pommi vai? Nyt se ainakaan näissä on sun. Oh fuck. No joo, ei se ollutkaan niin paha. Tänään on vähän tämmöistä kokeilullisuutta ilmassa selvästi taas. Me on saavutettu uusi taso, kun me ollaan jo... Yksi perusvuotta saatan. Nyt me ollaan niin isoja. Vien tuon jouskari tuonne niin kuin nyt ainakin toistaiseksi vielä tänne, koska tuolle koiralle, jos ei ole jousipyssy, niin sillä voi ilmassa loskettaa tommosen. Joka ei näköjään tee olmakki vahinko. Well. Mitä oot siitä sitten? Onpa leimi. Niin no ei tietenkään, jos kestää laavan, niin kai se kestää nyt yhden pikku tulihönkäyksenkin, mutta... Tiparalle, mutta tuparalle. Sielläpä se nyt saa jytkyttä. Nää hengen nuolen takaisin sinä aikaa. Älä saada ihtis. Joo, täällä heitto istui valaamina. Ei tiedä ikinä, että jos lentää tänne kauaksi asti. Korea, jos sä tarttikkaisin. Tiedä, vaikka tulee lähellä. Onkohan se tuonne alaisu kylmennyt tarpeeksi? Mä luulen, että tämä kuluma on kyllä semmonen, että... Ei paljon meiltä edes kysellä. Mitä? Mä luulin, että se voi ottaa ilmastakin. Just kun olin menossa, ei älä tee sitä. Toimiksi koira otti sen asuman ja me saatiin vielä vereet. Ui nahka. Mua nahka. Olisiko tällä alhaalla mitään heittämistä? Juttuja. Pääkallo käy hyvin. Ruuku on erinomainen. Miksei tuo jousikin, mutta... Että... Oho. Yes. Mihin se nuo on? Tuossa. Miten se nuolihan on itse asiassa hyvä? Tänään vähän käytetään olmekin aikaa ja uusia tekniikoita jotakin. Niin kuin näkyy, niin harjoituksen varaa on vielä. Miksei meillä ole ikinä nykyään kiipeilyhansikko? Että se on niinku semmonen, mistä me on haaveilla. Ainut asia, mitä mä joulupukilta pyydän. Se pelonkin läpäisy ja kiipeilyhanska.
Ei niitä samalle runille toki voi saada, mutta... Jos ylipäätäänkin, niin olisi kyllä kivaa ja kova. Ota tuon olmekin, me halutaan ehkä säilyttää tuon nuoli. Joo, niin nyt sitten tänne, hyvä. Ja sitten mitäs muuta täällä oli? Se dokki, rokki, dokki. Systeemit ja hommat. Oko, tuko olmak tänne vasemmalle oikealle oottamaan, niin tuota, valmistellaan sun kylpy parhaamme mukaan näillä resursseilla, mitä meillä on. Eihän se tuu niskaan tuolta, kun se on tuossa niin lähellä. Huolestuttavat olosuhteet minusta tää. Joo. Ei näytä pahalta. Kunhan se malttaa pysyä hetken tuolla. Hyvä homma. Aika lähelle, aika lähelle. Hyvä hyppy. Yritä vaan uudestaan. Ei tarvi lannistua olmakin. Ennen kaikkea, ai niin tuolta koiraa ei voi ottaa tänne sisään. No, se onneksi tulee kestävä. Toivottavasti. Rock Rock, kiitos palveluksestasi ja tuota, mä menen tänne. Niin. Tajusin sen vasta sitten, kun oli hyvän. Olisin mielelläni kyllä niin ottanut seuraavankin kentän Rock Rockin, mutta hei. Mitä te haluatte? Kun muuten käyttää köysi sitä varten. Kyllä se kestää kuumuutta se rockdukki, se vaan niinku... Todennäköisesti se painuu vaan sinne lava-altaan pohjalle ja kuolee sitten nälkään pitkään ajan kuluessa. Mutta... Silti en ole niin masentava silti kuin David Attenborough, joten... Jos jotakin. Kerrankin laskuvarja, jota me... En nyt voi sanoa, että tarvitaan, kun meillä on tää viitta, mutta ainakaan meillä ei nyt ollut laskuvarjoa kerrankin valmis. Se meidän eilinen huono haiskore sai minut tuota, nyt myös keräämään kaikki skaraapeet ja muu. Vaikka rahaa nyt ei kyllä varmasti tarvi, mutta jos on noin lähellä, että on tämmöisiä irtojuttuja, mitä voi kerätä. Niin jos haluaisin oikeasti haiskore, niin kävisin niin tietenkin kerään kaiken mahdollisimman. Unohtakaa se. Sen voitte unohtaa. Niin on, meillä on kapala, eli veret tänne. Tätä tulee munaa rosva. Jee! Kolmettaista, vaan se hito kiipeilyn hanska, kun se on olennainen osa sitä meidän... ...mahdollista... ...ank-tekniikkaa, mitä mä haluaisin testata, niin... Shit. Niin tuota, se minulla vähän harmittaa ja syö, että se on. Meneekö se tuonne ylös se nuoli? Se pitäisi kyllä mennä siihen. Tajusin, että eihän meillä ole piikkikenkiä, parempi vaihtaa suuntaan. Onneksi siis tuota, mihin vai? Kaksi laatikkoa, joista kumpikin on 100% varmasti mimikki. Mimikki! Mitähän tuolla on Madame Tuskilla? Kaksi puu. Pakko ensin käydä tuota... Kyllä meillä on me uhkapeleissä, kun lähden jota haamun pystyä, se ei rakasta. Jos Madame Tuskilta voisi mitenkään olla mahdollista saada uhkapelivoittoa, nimittäin tuota... Jesus. Tai ihan vaikka näin vaan, kiitos. Pommilaatikko esimerkiksi olisi ihan super jehna. Ei ole pakko tietenkin, mutta pitää laittaa vähän vauhtia. Mutta se, että nuo kaksi lootaa tuolla toisella puolella on yhden pommin takana, niin toisesta luultavasti saisi pommit takaisin. En sano, että se on huono sijoitus. Mutta tämä maksaa paremmin pitemmän päälle, jos tämä ehtii käy. Koska täältä saa se kutsu pommilaatikko. Näköjään se ottaa toiveita joskus vastaan. Se on aivan liian hiilas tässä.
Toki sekin varmaan vähän riippuu tuurista, mutta ei pelkästään. Tulee tommosia turhia virheliikkeitä ja muuta paljon. Yksetti vielä, meillä on minuutin aikaa. Jetpacki, kuinka sulosta? Näkö se, mitä meillä on selässä, näetkö? Sä tarjoat mulle jetpacki. Hei, mutta se oli kutonen. Kutonen nokaalla. Sen takia, että tällä on niin iso nokka ja sen takia se on niin punainen. Luulette varmaan, että tää on juoppu, mutta olitte väärässä. Shit. Minuutin piti riittää hyvin. Vielä hakka. Taas kolmas hakka täällä. 10 sekkaa aikaa, se ei ole paljon. Alright, Palace of Pleasure. Mahtavaa. Kiitos. Jousi on ihan jees, mutta kyllä haluatko ehkä Jousi voitti. Alright, ehdittiin saada se kutsu. Saatiin ihan oliko, menetettiin Jousi. Alttarin mahdollisuus meni, mutta me ei muutenkaan... Kun me olisi sitä alttarilta myös saatu HP:tä, mitä me ei nyt tarvita, jos me uhrataan itsemme seuraavalla tasolla, niin tää väliä onko meillä 11 HP:tä vai 20 HP:tä. Kunhan sitä nyt jonkun verran. Tähtihaaste myös olisi aina yksi mahdollisuus. Samahan se tietenkin käy, kun meillä on rahaa ja meillä on siitä. Vanha viisos. Samahan se tietää. No niin, päästäkää mut irti. Oh no. Ei pidä saada päähän sitä omaa. Se on yksi olennainen taktiikka kans. Fuck, fuck, fuck. Tämä ei ollut yhtä se, mitä mä suunnittelin. Ai eikö? Etkö suunnitellut, että häviät tämän haasteen? Vielä todella reilusti. Kämmin. Ihan hyvä haaste sikäli, että... Muuten helppo, mutta sitten jos sä kämmit, niin sä kämmit. Ei mikään niinku semmonen, että siihen menis hermot, vaan semmonen, että no... Mokasit, et voi tänne. Ja hyvällä todella voit saa sen mokaa anteeksikin. Mutta siitä palkinnoksi myös toisesta on vaan kloonipyssy, jolla olisi ehkä voitu saattaa varusteita, mutta ehkä olisi voitu olla samatta mitta. Tuo eläin, Excalibur, ne on semmoisia asioita, mitkä herättää minussa haluja. Missä se kala on? Axolotlin kanssa yksi aika chillisti tuolla meren pohjassa. Ei vissiin paljon tarvi hengittää tai mitään. Sieltähän se lahjapaketti putos. Meillä on apila, niin meillä on ihan hyvin aikaa vähän kuljia. Mitähän tuolla on tuolla huoneessa? Olisiko nyt hyvä aika käy kahta? Salahuone. Piikkejä ainakin niin hemmetisti. Piikkejä ja simpukka. Ei vaikuta kovin hyvältä. Vaikuttaa itse täysin huonolta. Lasit on ihan ok. Kiitos sun niistä. Nyt haluaisin kuitenkin hittoa. Mieluiten kuitenkin haluaisin hittoa. Kissa, sinä olet aina hassuimmissa paikoissa. Hassuimmissa. Ei meillä kyllä olisi tarvittu sitä, jos mä uhran taas itteni, mutta... Ollapa ne kipelyhanskat, ne antaisi minulle toivoa siitä, että minua ei välttämättä tarvisi, mutta... Ehkä sitä nyt on ihminen itsekäs, jos ei toista henkeään olisi edes valmis antamaan. Meille joillekin on suotu niitä useampia. Okei. Okay. Mitäs tuon kanssa sitten? Ajattelin, että toimii herra handyman. Mehän siihen lähitaistelun puhuttiin.
ahistava rapukynsi. Ja näköjään aika tehokas myös. Näytti jo hetken, että saan sen kiliven päähän. Tai muista, että täytyy nyt etsiä se ovi sinne. Tunneli, voi perisin noita rapuäijää riittää. Mulle edes liima, millä pommittaa ne. Siellä on vale ovi, se on nyt löydetty. Ja siellä näyttäisi olevan myös tuo tunneli. Miten se miekka tuo on, jos se säilyisi siinä? Toiveikkaana esitän toiveen. Toiveen laulu. Eikä, että sinne sitten tämä ja taas vanha kun I sense danger, mä tiiin. Mä tiiin. Ei ole leikin aika. Täällähän olisi taas näitä mahdollisuuksia, mutta ilman jälleen kerrasta liimaa, ilman kiipeilyhanskaa, niin pelkäänpä, että meidän kohtalona on sitten kuitenkin vain syntyä uudelleen tuonne yläkertaan. Mutta jos niin on oltava, niin täytyy olla. Lisäelämähän se lämmittää, mutta täytyy olla niin hyvä, että tarvitsee. Se on ainut järjellinen juttu. Meillä ei ole hirveästi aikaa. Alttari yhdistettynä lemmikkiin tekisi kyllä hyvää. Valeovi on suoraan tuossa alla. Meillä olisi minuutti aikaa. Onnistuskohan meillä mitenkään toimittaa tuo eläintä. Tuo vähän se, että mun pitäisi saada pommi tuohon. Tämä on niin kuin tuon päälle ja sitten se tuohon ylös. Ei. Olisi pitänyt ensin läpäätä ja sitten laittaa se. Jos saatat tuo auki. Sitten on niin vaikea heittää sinne ilman, että se kimpoaa tuosta suoraan minua päähän takaisin se pommi. Tällä puolella on tuo holovi. Tuossa olisi vielä pieni kolo. Mulla loppuu kyllä nyt kohta aikaa. Surullista, surettaa. No, ei se mitään. Huomenna jatketaan taas. Tää oli mukava harjoitus tälle päivä. Uusi hahmo ja kaikki ei voi olla pahan. Jättäkeehän kommentti, jättäkeehän peukalaa. Ymmärrän, että olette varmaan uutta vuotta juhlimassa, mutta hei. Hyvää uutta vuotta, nähdään ensi vuonna. Nähdään vuonna 2011, ei kun 2021. Se tulee 20 jälkeen, 2021. No niin, ei siinä muuta. Sitten tilaa kanava ja älä ammu raketteja. Niin. Piste. Huomisen, moro.